Tervetuloa tänne Martoille, Marttojen keittiöön, ja näillä on aina perinteisesti näissä elämäsi kuntoon kerroilla, niin jokainen käynyt jotakin tekemässä. Nyt oli tällä kertaa tämmöinen urheilun jälkeinen palautusjuoma, jota tehdään. Tähän nyt on valittu tämmöinen kuningatarjuoma tällä kertaa, ja siihen tulee tosiaan marjaa ja kauralliseet, ja makeutukseksi tulee farinisokeria ja sitten maitoa ja piimää. Ja maito ja piima nyt on valittu noita, missä on vähän enemmän proteiinia, sitten puolet enemmän proteiinia kuin tavallisessa. Ja ruvettaisiko me nyt sitten kokoamaan tähän näitä aineksia sieltä mittailemaan? Niin kaikki kulhoa ja sitten sekaisin. Niinpä. Se ei sen kummempaa, että siellä on sitten sitä desimittaa ja... Mutta kiitoksia. Kiitos. Mukava, kun tulit piipahtamaan tänne ja tehtiin yhteinen juoma. Siellä on vielä jäljellä.